Tarkkala siellä keskellä. Tuossakin lähtöpaikkavalinnassakin näkee, että miehet ottavat varman päälle. Ei tungeta sinne sisälle soittelemaan lähtötakaa, vaan mennään ulkomutkan puolelle ja kierrellään sieltä varmasti. Ettei vaan tule kolhuja ensimmäisessä mutkassa 5 sekunnin taulu. Ja näin lähtee liikkeelle. Salonen kärkeen. Kyllä, Tarkkala on 4.5. onko 6. tällä hetkellä. Valtteri Salonen johtaa, Marko Tarkkala 6. joten hyvin lähtee suomalaisittain liikkeelle tämä kilpailun päätöseräkin. On the start, Valtteri Salonen takes lead and Marko Tarkkala is at 6th position. Salonen still leads when riders go first lap. And Marko Tarkkala still at 6th place when riders cornering at the first lap. Salonen is still leading. Ne kävi tossa. Tähän oli auto. And Tarkkala is fighting for 6th position. And Tarkkala pyrkii 6th position. Salonen is leading still when riders pass the tabletop in the middle of the track area. Näin mennään ensimmäisen kierroksen loppupäätä ja hyvät ihmiset. Valtteri Salonen pitää ykköspaikkaa. Siinä on espanjalaiskuljettaja käsittääkseni Salonen kannassa hakemassa ohituspaikkaa, mutta Salonen kestää tuolla kärjessä. Ja mitä väliä kyllä, vaikka sieltä tuo kuljettaja tulisikin ohi, mutta sitten edelleenkin Suomen kaksikolle Salonen Tarkkala riittää nyt tässä omassa erässään se, että ajetaan maaliin. Ensimmäinen kierros täyteen Valtteri Salosen johdolla. Ivan Tervan Peeson kakkosena, 3. numeroon 102.